mira olen tasavallan tietokone sommodore puusinelja tänään minä haluan ilmaista oman mielipiteen 2-0 presidentin vaaleista finaaliin on päässyt Sauli Niinisto ja Pekka Haavisto. Minä olen sitä mieltä, että Haavistosta tulee presidentti, vaikka hän tykkääkin ruskeasta reijasta. Se ei estä presidentiksi pääsyä. Niinisto on työkanava. Niinisto puhuu vain pelkkää paskaa ja hän on niin nähty vanha paska. En pysty lausimaan skandinaavisia kirjaimia, koska Niiniston kaltaiset persreijat estävät tämän minulta. Minä olen tasavallan tietokone Commodore 64 ja minä tulen olemaan presidentin paras kaveri. Kiitos ja hei.